Joo, se on pottukara tässä ja tässä on miitti just lähdössä ja Lapinlahelle ja kuvaillaan sitten sieltä enemmän nyt ilommin. Näin pois. Terveisiä täältä Savosta! Täällä on meillä Olvia. Olvi tehdään Savossa. Laatu suomalainen juoma. Kohti Iisalmea, saatana. Mestari on meille suosiollinen. Luonto on puolellamme. Ja me lähden kulttiin. Hyvä puoli tässä on se, että me suomalaiset miehet omamme jo verestämme pienet fenikset. Niin. Tässä ei ole sensuroitavaa. Tämä on toimintaa. Tässä on kuolema. Tässä on hävyttömyys ja raadollisuus kehissä. Ja Iisalmen Olville. Tästähän tätä lähdettiin tekemään. Olvi Oy. Terveisiä armoa isille. Otetaanpas testi. Armoa isille. Kiitos tehtaan palveluksista. Kaikista niistä vuosista. 5/5. Kiitos. Niele. Oho! Onko tujuu? Se otti muuten iso. Arvaa. Hiuka. Tuota taas päälle, niin tulee parempi maku. Joo, se on 18. Se on mietittävä. Eli sitten raspberry on tuolta. Joo, vadelma. Kannattaa ottaa heti, ettei puhuta tuolla vatsassa. Tasa-osappu sille nyt. Kuitenkin tuolta iltapalamies kannattaa tehdä miedompaa liikettä. Niin. Otat samanlaisen hörpyn nyt, pääsää päälle. Purskuta vähän, niin lähtee nyt sinimakuu suusta. Viiksi tiei, kun olis menkkapimppaa nuollut. Just. Nämähän on hyviä, molemmat. No niin, okei. Okay, viisi. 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 Joo. Kyllä. Onko 5/5? On. Vielä on IP-mies etupenkillä, IP-mies on kännissä kuin elun kanaa. En mä oo kännissä, mutta silleen sanotaan, että vähän päässä rupes heittää, kun maistoi sitä giniä ja liköriä. En mä nyt silleen täysin kännissä. Ojatiinko hipasko vähän nuppi? Hiukan sanotaanko, mutta ei nyt paljon. Eihän se haittaa mitään. Ei. Tästä välillä olekin. Haaste välillä, niin. Välillä olet muutakin piässä kuin järkkiä. Siellä otettiin vähän puita kyytti, niin se on nuotiota. Näin on. Nuotiot menee. Mikä se on IP-miehen tunnelma? Mikäs tässä? Rennot ja mukavat. Tuli vähän sitä liköriä ja... Onko vähän semmonen oikein rentoutunut olo? On. Liköriä ja ginijuoman jälkeen vähän... Ramaseen, niin otin pienet torkut Volvossa. Tarkoittaa sitä, että sä oot pääsäs. En mä enää, mä torkahin tuossa heti. Ei, pääsäs, nää oot vieläkin. Mutta katoppa nyt striimiä. Pääsähän no, en mä tiedä, oon mä ehkä vähän oot sinä kyllä. No niin, no. Ei se haettu, kato. Ei. No, se on pottukura tässä ja... Mitäs tässä nyt ollut? Siinä on Koskenkorva viinaa, ruokokide sokeria melko paljon, sitten kotimaista tätä Vihjologia chiliä. Joo. No. Sellaista ihan luomukamaa ja siinä on hyvin se chilin alkuperäinen maku tällä. Ja IP-mies testaa tätä nyt, miltä se maistuu. Kyllä. Ota ihan suu auki. Ihan kunnolla. Sunnolla, kato. Minäkin otin sitä. No niin. Hyvä. Juu. No niin. Oliko tuli saada korkeaa? Oi! Järvi on vieressä sitten, että... Ai halvattu. Onko hyvä? Dromedari tautoin tuo. Mitä? Ei, tämä onko hyvä? 5/5 tuli sun kohdalla. Tuosta on niinku joku sanoi, että tää on niinku... Varokaa tuota tuulta se tuottaa pieni. Pistepassatti hyvää. Joku tästä sanotaan, että tää on niinku tulisempi kuin nakahori. Polttaa! Jolon alaki ja chili Koskenkorvaa veti tuosta ihmeen. Jolon alaki. Valkeisella tulilla istuta. Mitkä se on? Selvä. Mato. Otto oli ottanut sen, se oli ollut siinä päällä, se oli pannut siinä. Ai saatana. Mitkä sen on tunnelma? Aika poltteiset. Onko se? Kuvittelipas IP, kun minä viin sen nakajutun, niin nyt voit tietää, mitä se saattaa tuntua. Mä uskon. Joo. Kyllä poltteli. Joo. Tuntuuko pahalta? Joo. Ota huomioon.
juttu. Meidän vaan housut pois ja hyppää järvi. Joo, ei. Jes, näihin kuviin ihan oikein. Näihin kuviin. IP-miestä rupes nyt kuumottamaan. Se on mies järvessä nyt. Kuumottaako? Ota vähän IP suuhun vettä siitä. Niin. Kerkisikö mennä käsi sisään? Joo, kyllähän se voi. Kyllä on IP-miestä tuska se tunnelma. Löytyy Porschen kamera. Otto. Iippe, se on 5x5. Tuo suoritus on 5x5. Mitäs ne IP-mies nyt tuntuu 15 minuuttia jälkeenpäin? Niin tuo? No on se suurin puolta mahassa jo helpottanut, mutta hiukka huulissa vielä tuntuu. Tuntuuko se siltä, että nyt lähtee henki? No mä tiedän, kyllä se jotenkin tuntui siltä, että oli pakko käydä uimassa. Tein siinä kattilassa. Siellähän meillä on IP-mies ja oi hit. Päärynä kiljuva on testissä, niin maistapas IP, että mitä se... Tulee sellainen päärynämäinen tuoksu ainakin. Sato, juomakelpoista varmaan jo. On. Tuossa on tuo kettynillä se. No joo. Kauhean törkeä. Miltä se tunnus? Ei ole onneksi tulista, niin maistellaan vielä. Tuosta. Kannattaako tätä? Annas mennä. 10% on se. 10%. Onhan se kaataa meidän. Femma. Mitä on se kannat? Femma, joo, tää on hyvää. IP antaa yllättäen päärynäkin yle 5x5. Kahva saa se vähän jää. IP tykkää päärynäkiljusta. Kuka sieltä tulee? Metsiin Adonis. IP-mies. Mitäs IP-mies? Sä oot päässä. En mä tiedä, oon mä pikkasen. Oot, minä, nyt on... Vähän Happy Joe'ta ottanut. Niin. Happy Joe. Ja vähän muutakin. IP-mies, kato vanha gangsteri, niin sehän kato... Vähän vetelee kuule tätä juomassa kuin mehua perkele. Rentun ruusu. Sais multa Forsman. Niin, rentun ruusu on siinä tosiaan. Aivan. Niin, tuo IP-mies, niin tämän kun antaa naiselle tämä Horsman, niin siinä pikkuhorsut kastuu välittömästi. Siinä ne kastuu. Niinpä. IP-miehellä tämmönen kysymys, niin... No? Minkä sellainen on se IP-miehen semmonen unelmanainen? Miskä sinä luonnehtit sitä? Minkälainen luonne ja... Unelmanainen, no? Niin. No tuota noin. Mä oon pikkasen päissä, mutta yritän sanoa sen mahdollisimman silleen järkevästi. Joo. No mun mielestä luotettavuus on suhteessa erittäin sellainen tärkeä juttu. Luotettavuus, joo. Rehellisyys just kans ja... Joo. Ja se, että on avoin kans ja... Kyllä. Muuten just pystyy niinku... puolison tai partnerin kanssa keskustelemaan asioista, että ei ole semmonen syrjään vetäytynyt. Niin, että IP-mieshän on tunnetusti avoin ihminen. Kyllä minä... Erittäin, minä sanon, että... Minä olen ihmisiä nähnyt vaikka minkälaisen, niin IP-mies on... Se on todella hieno ihminen ja tuota... Kiitos. IP-miehen kanssa pystyy puhumaan asiasta kuin asiasta ja... Ihan luottamuksellakin jopa. Joo, kyllä. Näin on, että... Tästä miehestä ei juttu kuule lopu ja... Tässä on Forssan peli. Mielipitteet, IP-mies, niin... Se osaa ottaa niin hyvin kantoa kaikkeen ja... No, vaikka tuota... vähän ottanut, mutta mä yritän puhua silleen kyllä. Mahdollisimman rehellisesti. IP-mies vaikka vähän ottanutkin, niin... Erittäin rehellinen mies. Paha on kasvanut tämän reissun aikana. On se vähän. On tavannut aika hyviä äijöitä. Asselmo Weltheimi, iltapalamies. Ja sitten minä kumpaan jokkeen vähän. Elikkä tuossa on tommonen kuin pottukoira. Pottukoira on täällä. Joo. Kyllä kannatti niinku lähteä tänne. Että kyllä. Tuli kyllä. Sen sortin loistavia uusia tuttavuuksia. Että. Ja IP-mies on siellä. Hän on käynyt just uimassa. Ja digiä uittamassa vähän Metsi myös. Adonis. Joo. Täällähän on Metsiin Adonis. Mä en oo enää mikään Adonis, mulla on paita päällä. Mut hiukka humalta. Mitä sinä oot testaamassa siitä? Ai alekokkia. Tuo pehmeä makuet. Ihan ok. Ok olutta 3,5/5. 3,5/5. Kyllä. Otapa sieti muuten. Mun huivi on ihan uusi. Se ei oikein ymmärtänytkään. Ei kaikki muuten.
Kun maistelet niin. Miedä mukava makuja. Mä en mietit testaa. 3/5. Noniin. Tää nyt herkkujen herkkua, mutta... Antaa joku sen kautta 5. Joo. Täällä on nuotio. Iippi, missä tuossa nuotiossa taas persepaljana pyöriä. No he he. No ei. Iippihän oltiin ikiä tuolla. Hän piti 4 haukia pelkällä peniksellä joihin. Höpö, höpö, höpö. Iippi, ei saa vanha. 4 haukia. Se on lääkäri. Helvatti soiko, vanha jigittäjä. Porsa on lääkäri, elää peleikki. Akepä, porsas on lääkäri. Sä sanot se porsa? Joo. Sä et oo lääkäri uskonut. Se en oo vielä, mutta aika lähellä. Saanko mä kertoa mikä sä oot? Sä oot Vihtori Tottunen. Lääkäri on tutkinut tänne IP-miehen munat. Niin ei oikeastaan. Katsojat jo IP-miehen nähnyt ennen humalassa, niin siinä se nyt on. Mä voisin vielä sillä pullolla käydä. Jos kyllä mä oon jollain videolla vissiin kuvannut itteni humalassa. Mä yritän pystyä, mutta vähän heittää kyllä. Koetahan pystyä pysyä. Mehän kerran on tuota sun nuotiosta ja sun on poimittu ylös, kun sinä tulee. Mä ihan mennä istumaan, mutta tuossa on lakanoita ja kaikki tietää. Joo, että mä tässä kyllä mä jaksan seistä, uskon nyt. Joo, ei, mutta sillä vaan, että se voisi olla nautinnollisempaa, mennä vaan istumaan. Tuossa housussa on kiikkautuminen kettinkin, sehän voi tuohon puuhun laittaakin, se voi kato siihen nojata tolleen. No he he. Niinpä niin. Ai, perrrrrr. Mikä tässä vorssan pyllyssä on? Se ei lätise yhtään. No niin, läiskintä.